vaan tätä jeniä. Tästä pikku. Get ready for the next battle. Round one. Fight. Läppänä. Sori. Niin tätä palloa kun mun pitää lyy. Vittu käänny nyt oikeaan suuntaan saada. Saatana! Mä en osu yhteen vituun pauloon, jopa vaan. Ai! Se oli tyylikäs. Mitä vittu tää? Ai! Ei niin. Sitten kun on painettu tää. Mitä tää on? Mistä mä näen noin kontteja? Kun on catfight. Get ready for the next battle. Meidän se tänne on cats! Atelu sopivaa. Kuten meikän pitsi on tämmönen kutsimalli, että ottaa vaan vittu sulla pistoli. Noniin, onpa reilu tappeli. Aini me... Mitä? Ui saatana, se on poro. Wow! Oh jaa. Mitä mä teen? Nie wszystkich bola. Nie pytasz. Bola. Right. Przestać.
sitten snaivasmat. Elikkä tosta toi nap. Vahinkokampo. Mitä mä teen? Mä en nyt anna kyllä. Kato, mutta tää toimii. Mikä jää? No, etkö mä tää. Mitä vittua tää tekee? Siis... Eikö tää tehty vähän liian helpoksi, jos mä vaan niinku randomilla vähän paljon nappeleen tai kompon? Ampun pistoolilla vähän. No niin, nyt tulee. Ei kaikki vaikea palata näpyttäjiä vastaan, kun mä et tiedä mitä mä teen, kun mä itekään tiedä mitä mä teen. Hei, tosta yksää. Wow, kannatti kappaleen just nyt. Noin. Rip. Ready, little fucker! Tää kyllä ihan tiiviksi. Tää ei vielä kuulu. Tosta jäi hyvä. Mitä vaan, Nina? Saatan, mitä mä parin? En mitenkään. Tää on vähän väärä, että vahingossa tekee kampanjaa. Näettekö tässä oli? Ei tekee se, kun on ollut aivan näin helppo tällä näpyyttämällä meillä. Katsuja. Mennä tekee se, kun on vittu mitään turpaa. Joo, mutta mä en tykkää enää tämä. Aja. Tykkään tukeen, mutta minun on. Tykkää. No round 1. Fight. Saanko mä katsoa kontrollerit? Tää on mä kokkele vaan. Elikkä tosta alas, niin toi tekee tolla ja... Oota, sorry. Sitten tästä tulee koukku. Aa, elikkä... What? Niin kyllä suurin piirtein kyllä. Se on mulla se, että kun mulla on niinku kamppailuja tautta, niin saa sen perusteella vähän tehdä jotakin, että mikä saattaisi toimia in real life. Sori, mitä mä teen? I'm rich and I cheat. What? Kyllä joku cool vahinto torjunnan. Paitsi, ei siellä. Se sit.
punch. Niin. Mä tain vielä tunnesi. Näin on kakko. Ajoa oikeesti. Saa sen kombon pyörimään. Vittu kun saa nyt itse mitään. Pää! No. Ei meikä ennen pärjättele enää pyyttelen. Paitsi nyt vaan painoin nappia pohjalle. Tuosta, jes. No niin, tuo on hyvä osata. Ei se nyt se mitä mä haluan, jes. Ota. Jes, hyvä. Wow. Nigdy nie uknę się przed niesprawiedliwością. Która dawaj? Ładnie. Round 1 Fight This is mine. Paitsi se äskeisen peli vielä naurattaa, koska mä en tiedä oikeesti yhtään mitä mä tein. Siis naurettava helppo. Ilman, että tietää oikein hojaimia, niin mun mielestä tää on parempi, että tekee 70 kanssa. Mä en tykää ne jostakin syystä. Mutta yksi mikä on, niin ei sen pitäisi olla näin helppoa, että nämä vähän niin kuin näpyyttämällä voi olla näin effektiä. Pitäisi kuitenkin tietää, mitä tekee. Siis mä vaan vähän niin kuin arvailen, mikä voisi toimia, mutta siis sillä on aika vahvoja. Mm. Się przed niesprawiedliwością. No.
Löytyyköhän Tekken 8:sta porno? Varmasti. Löytyyköhän Tekken porno? Varmasti. Vittu Overwatchistakin se sanon. Mä selvitän tämän mennä. Ei muakaan, mutta siis niinku... Mua kiinnostaa tyhmät asiat internetissä. Punchit ja potku. Joo, jes, ready. Ei saatana. Mä käytän aina liittyitä. Koska nää tuutteja mä liittyy taktiikkaan. Kuu. Niin lähtihän nyt kääntyy. Jes. Mitä asetetti? Ah, se blokkaati tästä ylänuorista. Mä vituutta, kun mä teen niinku parhaimmat vahingot. Mä yritin tuota alapotkua.
No, mä tiiän oikean lyönnin, vasemman lyönnin. Sit mä haen vielä, mä vähän on nämä takalyönnit, takapotkut nyt boksat minne taaksepäin, niin potkaisee spinningillä. Mutta niinku, en mä oikein... Mut siis, tää kombotus musta vähän naurattaa. Siis mikä mulla on, on se, että kun on kickboxingia harrastanut, niin tavallaan niinku osaan halukia vaikka tämän peli. Mutta miksi mulla ei sitten tee tuolla ihme tanssihamma? Helpottaako se sulle jossain vaiheessa niihin nopeampiin iskuihin? Tekeekö se analogilla ollenkaan niitä heittää? Ei. Nyt pitää niitä ylänuolia sivulle ja... Tämä on niin launcherin. Tämä on niin standard launcherin. Niin jo. Tämä on se luo on standard. Tämä on luo. Tuo on. Tavallaan niinku sillä, että mä diktaan tuohon stansa pohjana, mut sitten... ...pelissä niinku jotenkin tuntuu, että sen takia niinku mulla on helppo näpyyttämällä voittaa. Ei tarvi osata kuin ajoitus, ja senhän oppii yhdessä tekemään iskä. Haluatko sä vielä reen? Aivan vasta sitä onnistu. Koska meikä näpyyttää, niin sitten tullaan niinku saada sen kohdille, niin katsotaan miten. On tämä muistuminen. Joo. Tietenkin peruspainannut sillä tuohon. Mutta sitten mä yritän liikkua eteen. Sitä tuon sen. Se on mukaan raata. Switch. Switch tonsa. Sehän se vissiin tää Tekken 8 juttu. Sinänsä tikkaa vituusti, koska stance on niinku realistisesti se, mistä sä... Jos sä kontrolloi stance, niin se menee vähän. Sä vaan niinku anna pataa tuohon tyyliin. Et se kamppailu on fighteissa sitä stansesta vähän. On se itse, mutta ne on korantanut. Kyllä mäkin tykkään tästä, siis mä vihaasin Tekken 7, mun mielestä mä en nauttinut sitä oikein. Mutta niinku tää on sillä lailla semmonen, minkä vois opetella. Sen mä pelaan kyllä samalla. Miten kokeen ennen kuin mä edyn? Muistuttu tekeen tuolla Joo.
You need to kill them of them, the mad battle again, I don't forget. Joo. Mitä se... Tää on se homma. Tää ei sillä ole, en mä jaksa apeilla, mutta se joskin YouTube-videosta. Ei se... Sulla kun on nopeus läpet, niin kuin sulla oli. Se command listista. Sieltä me se on kaikki liikkeet hoidettu. Sieltä näkee. Ne on niin perusliikkeet, sitten on alaleikkeet ja tämmöset. Ja tällä on, tällä linjalla on 5 vai 6. Ei kun 4 eri stansia. Joo. Meikkiä, mitä muuja, intoja. Sitten meivänä. Joo. Ja sitten leivuuno miinahan oli tuona Tekken 70 muista. No aikaisemmin se on ollut taas Tekken 6 äskeinen. Ja sitten Tekken 70 tuli niin se hahmo. Ja Tekken 6 äskeinen sillä oli se peruslista. Se ei ollut 150 liikkiä. Tekken 70 sillä oli 6 eri stadiksia. Joissa oli kaikissa vielä sen perustaan 50 liikkeen lisäksi. 50 liikkeen. Joo. Tekken 7 oli joku vitu OPTS-hahmo kans, mikä oli semmonen ihan full return. No. Get ready for the next battle. Mikä se oli se most OP, joka nerfattiin jossakin vaiheessa Tekken 7? Kyllä. Joo. Ei, joo. Se oli. Eikö se ollut se ultimaattinen näpytys, millä voitti melkein kaikki? Mutta hetkinen, jos mä laitan alaviistoon. Mäkin kokeilen heitä. On. Mutta jos mä laitan alaviistoon. Ota. Joo, niin, mutta liikko taaksepäin sitten eteenpäin lähtee noin. Joo. Sitten ylöspäin, niin tulee... Periaatteessa samaan pitäisi olla myönnissä. Mulla on vaan vaikeaksi. Otetaan vaan, että... Lyö mua vähän alemma. Jättää matsivissa. Johon näin. Leikkaisin ton kuvia, ajatkaan noin. Aika tiukkaa, mun kuollut pillu tossa vaan. Pikku mä idiot. Aha, nice. Ai vittu tuolla. Tää! Ei vittu voi olla totta! Oli ihan kiva puoli vaan tuossa spinninkin kisa, ei muuta, mutta siis niinku... Sinä olet nyt jo. Tänä sin painaa tämä kaikki peli. Sitten.
Você salvou a minha vida. Não vou desperdiçá-la. Any other big control of the nose in the room, Vitto mikä riis. Hora de fazer valer a pena. Hora de fazer valer a pena. Os peitos agora estão a nosso favor. Mä olin varmaan, että mä vien tän raan, niin mä olisin yritin saa tätä kompa käteen.